Kaikki kalusteet täällä on kaupalla. It's packing. Concealed, threatening to use it. So I took her to the botanical gardens in my getaway car to a fruit or a wine. But the lines went limo, the night not fat, the fear to catastrophe. A fungus flashed to have been gone, belligerent, because he will kill her. That is his plan. The love and flow in the Caligan, like the clear cordon, because lot of love to you, Ma. Because sen lisäksi kielikäsitys yleensä muuttuu, eli tällaisesta kiteyttävästä kielestä siirrytään sitten sellaiseen niin kuin hakkaavista aalloista siirrytään maininkeihin. Miten tämä on sulla, tämä koko prosessi?
Ei ole hirvittävän pitkää proosaa kuitenkaan, että siinä on ehkä semmoinen tietyn tyyppinen välimuoto, että se on, mä ehkä ajattelin, että jos mä niin saan esimerkiksi niin Roosa Liksonista jostain lyhyt proosasta vaikutteita tuohon niin tyyliin, ja mä oon kirjoittanut periaatteessa aika pitkälle luku kerrallaan, ja yksi niin kuin
Hemmotteli hennon tahkan kutituksella luomikalvoni. Tukikorteni kumartuu koko pituudelta. Koituu. Kalvon kihlaa služaši mne apuun. Ja zastivaju. Ja ldyška, smert v nežnei joj ipostasi mne prosto ne glukai. Всей своей статью долгой гнется моя опора. Мне вылетать скоро. Я сбрасываю тень, как сбрасываю на земле гадость, траву, какие-то пустые я наили русской ткани, но я вам воспринялся. Да, на цели не сыну, но айка и инауру, перерла речка, но я чувствовала самого пола лекции. Вайка мусто, дивай, что ты спили, и дома, украдкой приглядываю, что будут мне к лицу. Еще и подходит. Дави индисы, лос атрапа. Detén la puerta, embestida por la decadencia. Exhume al durmiente molusco que me soñaba y lo arrastro hacia mis profundidades. Despierta el ojo sin la oscura tinta del molusco. Mana tiene nela mafujalta, tunte matoman, cuole matarventa, y os paseo un sábado. Thank you.
Thank you.